Sä et ole mikään vitun lapsi enää. Sun täytyy ymmärtää elämästä se asia, että se ajankohta, missä sä nautit huomiosta, nautit uusista kokemuksista, nautit uusista pienistä asioista, mitä sun elämässä tapahtuu tai tulee tapahtumaan, muuttuu todella paljon vaikeammaksi. Nykypäivänä ihmiset nauttii yli kaiken siitä tunteesta, että ne saa asioita helposti. Sä tunget itseesi sokeria ja koukutat itsesi sillä. Sä käytät nikotiinia ja koukutat itsesi sillä. Sä alkoholisoidut sen takia, että joka ikinen kerta kun sä korkkaat sen uuden bissen, sä koet hyvää oloa. Nykypäivän ihminen on ihan helvetin laiska. Jos asiaa X ei saa heti, sitä ei lähdetä enää edes tavoittelemaan. Sun täytyy ymmärtää, että yhtäkään menestynyttä ihmistä ei ole koskaan tultu pelastamaan niiden ahdingosta. Ne ihmiset, jotka nykypäivänä on julkkiksia, on miljonäärejä tai on tärkeissä rooleissa yhteiskunnan päättävissä osissa, on tehnyt aivan älyttömän määrän töitä oman menestyksensä eteen. Sä kuvittelet, että sä saavutat niillä sun ryyppyreissuillas jotain. Sä luulet, että sä saavutat epäterveellisellä elämäntyylillä jotain. Mä haluan, että sä kerrot yhden hyvän pointin kommenteissa, miksi sä raiskaat oman elämäsi täysin ja heität sen täysin hukkaan. Sun täytyy ottaa itseäs niskasta kiinni ja tehdä se, mikä sun täytyy tehdä. Suurin osa teistä tietää tasan tarkkaan, mitä teidän menestys vaatii, mutta se romahtaa siihen, että se ei ole mitään hirveän kivaa. Mä mullistan sun maailman muutamalla kysymyksellä. Mitä sä haluat olla tässä elämässä? Muista, että sä voit saavuttaa sen, minkä sä pystyt ajattelemaan ja minkä sä kehtaat puhua ääneen. Ja toinen kysymys on se, kuinka paljon sulla on enää aikaa tän maan päällä? Sun täytyy alkaa ymmärtää, että ainut henkilö, joka tekee sun elämästä sun unelmaa, olet sinä itse. Sä et voi enää perääntyä. Miksi sä tuhlaisit sun elämäsi täysin, vaikka sulla on mahdollisuudet elää just sellaista elämää, mitä sä haluat? Moni teistä on ylipainoisia. Minkä takia? Koska sä haluat jatkuvasti tuntea hyvää oloa siitä kaikesta rasvasta ja sokerista, mitä sä sun kroppaan työnnät. Mut mitä jos? Mitä jos mä kerronkin sulle, että sä voit tuntea myös hyvää oloa, kun sun kroppas on terve? Mitä jos joka aamu, kun sä heräät, sä et olekaan väsynyt, vaan täynnä energiaa ja valmis uuden päivän koitoksiin? Mitä jos sä nautit tän hetken pienistä asioista 1000 kertaa enemmän kuin siitä, että sä koukutat itsesi jatkuvasti negatiivisiin asioihin? Sun täytyy tehdä se siirto. Sun täytyy näyttää sun elämälle ja sun aivoille, kuka teistä on johdossa. Fun fact. Tiesitkö, että ihmisaivot hakee aina mukavuutta ja ne on tehnyt niin aina aikojen alusta asti? Ne ihmiset, jotka menestyy kuitenkin, sivuuttaa sen osan aivoista jatkuvasti. Sun täytyy ymmärtää, että se lapsuus meni jo. Sä et saa oikeaa aitoa nautintoa mistään, mihin sun täytyy kuluttaa vain vähän eforttia. Sun täytyy tehdä sun elämästä sun unelmaelämä, koska mitä järkeä siinä muuten olisi? Jokainen meistä kulkee polun läpi elämän. Jokaisella meillä on vastoinkäymisiä, mutta sun täytyy ymmärtää se, että sinä vastaat itsestäsi. Jos sä haluat menestyä sun elämässäsi, sun täytyy olla parempi kuin muut, jopa sun huonoina päivinäs. Sä et voi lopettaa sen jälkeen, kun sä teet päätöksen, että sä menestyt. Sä et voi perääntyä. Se ei toimi niin. Lapsena sä pystyit olemaan ja tekemään ja iloitsemaan pienistä asioista.
Nykyään sun täytyy tehdä töitä, jotta sä saat sitä aitoa oikeaa dopamiinia kroppaas. Mä lupaan sulle ja jokainen, joka esimerkiksi on tehnyt elämäntapamuutoksen jonkin asian suhteen, pystyy kertomaan sen, että se fiilis, minkä sä saat raalla työllä tehdyllä tuloksella, se on se fiilis, joka karkottaa susta loppuelämäksi laiskuuden ja sun mielen ongelmat. Sun täytyy ymmärtää, että sulle on annettu kortit, jotka sun tulis pelata. Mutta päätös on sun. Aiotko sä olla pelaamatta ja olla vielä 60-vuotiaana siinä samassa paskaduunissa, sillä samalla palkalla odottaen, että sä pääset eläkkeelle lepäämään? Sun täytyy ymmärtää, että sä et ole mikään vitun lapsi enää. Sun täytyy ymmärtää, että ne ajat oli ja meni. Kukaan ei tee mitään sun vuokses. Sun täytyy tehdä se itse. Se mikä erottaa aikuisen lapsista on ajattelumaailma. Sä et voi katsella muita ihmisiä ja arvostella niitä. Sä et voi selata joka päivä 2 tuntia somea. Sä et voi odottaa pelastusta, koska sun on aika aikuistua. Kukaan ei tule pelastamaan sua sun ahdingosta. Sun on aika ottaa ohjat omiin käsiisi ja viedä sun elämä sinne, missä sä nautit siitä eniten. Sun täytyy. Muuten sä oot vaan elämän tuhlausta. Susta ei ole mihinkään ja sä tuut aina elämään tekosyissä niin kuin totaalinen luuseri. Sä itse oletettavasti tiedät, mitä sun tulee tehdä, joten anna pimeiden aikojen tulla, koska ne vahvistaa sua sun matkalla. Tee se, mitä muut ei uskaltaneet tehdä. Me ollaan täällä Mindset Zonella joka ikinen perjantai sua varten ja arvostettaisiin suuresti, mikäli sä painaisit sitä tilausnäppäintä. Ja muista, että sun elämäs vois myös olla tällaista.